Saa nyt itsellesi Pasiradion T-paita. Paidan hinta 16 € postikuluineen. Voit laittaa näppärästi sähköpostia osoitteeseen paita@viheraho.com ja paita tulla putkahtaa tuota pikaa. Vain 16 € postikulu. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset. Ei avausmaksua. Halutessasi voit lähettää viestin studioon. Näppäile P, väli, viestisi numeroon 16242. Viestin hinta €90 kappale ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasiradion studioon. 4-0 kappa riittää, saatana, ja siitä on kiinni. Ei kuulla, mistä riittää. Tässä on muuten Lemmen logistiikkaa. Uusin ajatuksin sua katsellut on. Sulle jakelun jos saisin, täällä kaivataan. Tää on Lemmen logistiikkaa, kun tunnelmaan meitä nostellaan. Rakkaus saa nousemaan, usko vaan. Otan hyllyltä sut tosta, kai sä mukaan tuut. Tajuan sun huomiosta, tähän onnistuu. Sua hakea mä taisin, aikaan oikeaan. Tää on Lemmen logistiikkaa, kun tunnelmaan meitä nostellaan. Rakkaus saa nousemaan, usko vaan. Homma nostetaan, se toimii, kun toimitaan. Ja unohden mä susta saan. Taas Lemmen logistiikkaa tarvitaan. Homma nostetaan, se toimii, kun toimitaan. Ja unohden mä susta saan. Taas Lemmen logistiikkaa tarvitaan. On täällä kummia toiveita, saatana, oikeesti, jos ajatellaan niinku tarkemmin. Itsellesi Pasiradion T-paita. Paidan hinta 16 € postikuluineen. Voit laittaa näppärästi sähköpostia osoitteeseen paita@viheraho.com ja paita tulla putkahtaa tuota pikaa. Vain 16 € postikulu. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset. Ei avausmaksua. Halutessasi voit tänne Pasiradion studioon. Hei, voisitteko soittaa Paranoidi? Kiitti, moi. Oh, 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 oh.
Näin se menee täällä meillä limitterien parissa. Voimme tehdä vaikka tämmösiä juttuja, että otetaan tästä vittu nappulat ylös, saatana. Se on kiva vetää oikeesti jonnekin ylös vittu. Tosta nappula ylös vittu kaidetyyliin. Antaa mennä vaan. Tai sitten vaikka musiikki tosta antaa mennä vaan. Antaa mennä vaan! Järjestelmästä. Jos on järjestelmä, mikä säröytyy ennen tätä tempausta, niin mitäs muuten irkkiin? Nyt jos mä vetäsen kaikki hanikat käy täysille vittu tässä ja puhun, niin miltä tää teille kuulostaa? Onks tää oikeesti kohdallaan vai hoitaaks tää vittu limitteri vittu nää hommat kohdalleen? Särkeekö teille? Minä näen tämän asian näin, että mulla näkyy punasta. Pitäisikö mun tehdä video tästä? Särkeekö tää teidän korvaa? Tää? Mun korvaa särkee vitusti, mutta mä kuuntelen vittu ennen tätä limitteriä. Ainakaan mun mielestä täällä ei lähde yhtään mitenkään kovin kovaa, mutta meillä lähtee tälleen. Mun korvaan kuuluu vitun kovalta, mutta kaikki nappulat on kovallaan. Tää on niinku sellaista taideasennosta nyt tällä hetkellä. Kaikki nappulat on täysillä. Tämähän on semmonen DJ-asento, mutta meillä nyt on semmoiset laadukkaammat laitteet vittu kun kaidella. Täällä vähän niinku limitoidaan, mutta kamera tuolla vaan lähtee pihalle. Ja mitäs mieltä te ootte siellä irkissä, että haittaaks tää hirveesti? Pitäis pikkasen limitterin veivata näitä asioita. Kertokaa nyt saatana, missä mennään. Mulla särkee ihan vitusti. No, vedetään tuosta vähän hiljemmalle, mutta pikkasen menee punasta tuolla niinku näette, mutta mitäs mitä te ootte siellä irkissä, että puppaaks tää kauheesti vai miten mennään? Puhe särkee vähän, mutta musiikki ei särje, niin aivan. En mä tiedä, kuuluuko tää olla tälleen, saatana? Ei ne kuulu olla välttämättä tälleen. Puhe särkee, mut ei pahasti. Tää on varmaan ihan hyvä. Eikö sare otetaan normaalisti vittu näitä juttuja ja tää oli kyllä väärinkäyttöä, ihan oikeesti tää oli niinku rankkaa väärinkäyttöä, mutta 0 nivi. Voit laittaa näppärästi sähköpostia osoitteeseen paita@viheraho.com ja paita tulla putkahtaa tuota pikaa. Vain 16 euroa. 16 euroa postikuluineen. Voit laittaa näppärästi sähköpostia paita@viheraho.com ja paita tulla putkahtaa tuota pikaa. Vain 16 euroa postikulu. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, shell-tunnukset. Ei avausmaksu. Sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, shell-tunnukset. Ei avausmaksu. Halutessasi voit lähettää viestin studioon. Näppäile P, väli, viestisi numeroon 16242. Viestin hinta euro 90 senttiä kappale ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasiradi
viestisi numeroon 16242. Viestin hinta €90 kappale ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasiradion studioon. Se on Pasi tässä, terve. Tilaa nyt itsellesi Pasiradion teepaita. Paidan hinta 16 € postikuluineen. Voit laittaa näppärästi sähköpostia osoitteeseen paita@viheraho.com ja paita tulla putkahtaa tuota pikaa. Vain 16 € postikulu. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset. Ei avausmaksu. Out of the blue, out of the blue, Näin se vaan menee. out of the blue. Pikkuhiljaa aletaan lopettelemaan kun Out of the Blue. Kai tekin muistatte tämmösen hienon laulattajaren. Vittu, mikä tää on, saatana. Laulajattaren. 80-luvulta nimeltä Debbie Gibson, joka lauloi laulua Out of the Blue. Ja näin me kuuntelemme sitä nyt tällä hetkellä Pasiradiossa vaille 7. Meillä on siis Pasi Viheraho, tämä on siis Pasi Radio ja mennään tällä eteenpäin. Pikkuhiljaa liuutaan eteenpäin tässä lähetyksessä. Parasta mennä eteenpäin, koska taaksepäinkään ei voi mennä. Pasiradio, the Finnish internet radio to rule them all. Se on Pasi tässä, terve. Tilaa nyt itsellesi Pasiradion teepaita. Paidan hinta 16 € postikuluineen. Voit laittaa näppärästi sähköpostia osoitteeseen paita@viheraho.com ja paita tulla putkahtaa tuota pikaa. Vain 16 € postikulu. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset. Ei avausmaksu. Halutessasi voit lähettää viestin studioon. Näppäile P, väli, viestisi numeroon 16242. Viestin hinta €90 kappale ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasiradion studioon. Pasiradion ihan. Ja jatketaan samalla meiningillä. Hei, tässä on 18s. Lay all your love on me. Parasta minulle on tämä kappale Lay all your love on me. Toivottavasti teillekin tämä kuulostaa hyvä.